Hiihtomaajoukkueen harjoituskauden avausleiri Kilpisjärvellä, kaukana Käsivarren Lapissa. Myöhään toukokuussa aivan Norjan rajan tuntumasta löytyi vielä lunta hiihtämiseen. Valmistautuminen kohti MM-Lahtea oli alkamassa. Mika Myllylällä oli takanaan huippu-urheilijan uransa vaikein kevät. Ruokatorven haavauma ja nilkkavamma olivat aiheuttaneet pitkän harjoitus- ja kilpailutauon. Peruskunnon rakentaminen alkoi siis normaalia alhaisemmalta tasolta. Tietysti päällimmäisenä kun mielessä ensi talven arvokisat kotimaassa Lahdessa, niin kyllä se motivaatio hyvä on. Ja tietysti mun osalta vielä, kun mulla viime talven meni, miten se meni ja oli loukkaantumista ja sairastumista, niin oikeastaan on hirveän hyväkin into päällä nyt. Että. Mitä nyt? Kun sinä olis? Nelonen, 13, 14. Mulla on ihan sama, kun mä ottaisin, jos vaan soppii. Hiihto on välineurheilua. Hyvän suksen ja onnistuneen voitelun merkitys lopputulokseen voidaan matkasta riippuen mitata jopa kymmenissä sekunneissa. Vielä valkoisista suksipareista alettiinkin heti ensi leirillä seuloa esiin parhaita yksilöitä. Onko se 13 nyt tässä? Ai pellellä. Ja nyt Vili otti se 4. Joo. Kosteus on 61. Lämpötila on plus 6. On nämä pikkusen tällaiset kireät, mutta ei nyt pahakaan. Niin, että se varmaan, että ne kovin pahat voi olla, kun ei ole hirveästi vielä harjoiteltu. Niin, ei ole harjoiteltu vielä. Semmoinen harjoituskipu ja harjoitusjäykkyys, niin sitä ei ole vielä tullut. Mutta se on vähän semmoista, varmaan semmoinen vähän flekmaattisen olosta. Selvä se vähän. Niin. Montako kertaa viikossa tulee käytyä? No harjoituskauella kotioloissa kerta viikko. Ja kisakauella yksi tai kaksi kertaa. Ja sitten tarpeen vaatiessa myös enemmänkin, mutta leirillä otetaan, jos on viikon leiri, niin jopa 3 hierontaa. Mikä on pitkälti semmoinen oman tien kulkija sillä lailla, että uskaltaa tehdä aika rohkeasti harjoituksellisia ratkaisuja ja mä luulen, että siinä on pitkälti se Mikan vahvuus myöskin. Ja Mika on aina harjoitellut määrällisesti selvästi vähempi kuin muut hiihtäjät, mutta sitten tehollisesti äärimmäisen kovaa. Ja kyllä tässä nyt näkee, että porukka on selkeästi siirtynyt sille linjalle myös muut, että tehoharjoitteluja on lisätty ja määrää on sitä myötä pakko sitten vähentää, kun ei jaksa enää tehdä niin pitkiä harjoituksia. Tässä haetaan sykkeitä sitten tämmöstä niinku jyrkän nousun tuota niin tulemista, että niinku kuitenkin se tää on hyvin lajiomaista, että nousu on riittävän jyrkkä ja sitten joutuu niinku punertaa sekä jalolla että käsillä. Tätä hommaa tehnyt, harrastanut lapsesta saakka, niin se on niinku elämäntapa ja siihen tulee niinku jonkunlainen riippuvuussuhde tähän liikuntaan ja itsensä rääkkäämiseen. Ja sitten tietysti se, että kun sitä kilpailutasolla harrastaa huipputasolla, niin
niin se kehittyminen ja huomaa, että kehittyy ja pystyy tekemään yhä parempia ja kovempia harjoituksia, niin sitä kautta sitä motivaatiota saa. Meidänkin perheessä siihen on totuttu ihan vuosien varrella ja sekin, että pitäisi sitä jotakin muutakin työtä sitten tehdä, jos ei tämä olisi. Kesällä Myllylän valmennusohjelmaan kuului keskimäärin 2 harjoitusta päivässä. Varsinaista valmentajaa Mikalla ei enää vuosikausiin ole ollut. Huippu-urheilijan on itse tunnettava kehonsa ja löydettävä sopivat harjoitteet. Peruskuntokauden harjoittelussa monipuolisuus on Myllylälle tärkeää. Kilpaveneellä soutaminen tuo vaihtelua perinteisempiin kesäharjoitusmuotoihin, lenkkeilyyn, rullasuksihiihtoon ja pyöräilyyn. Kotitalonsa yläkerrassa Myllylällä on oma pienoisalppimaja. Kellarikerroksesta löytyy kuntosali, jossa paljastuu ainakin osa hurjan tasatyönnön ja kepeän luistelupotkun salaisuuksista. No tämä mä kehittelin joskus 10 vuotta sitten. Näin televisiosta, kun joku pikaluistelija teki tämmöisellä, niin arvelin, että tuosta voisi olla hyötyä tähän luisteluharjoitteluun, kun se oli silloin aika uusi laji. Tämä on vieläkin mulla käytössä, että tällä niin kuin lajiomaisuutta ja luisteluvoimaa voi käyttää painoliiviäkin mukana. Niin tämähän on tämmöinen tasatyöntövoimaan kehitetty laite. Ja tällä on pyritään matkimaan aika pitkälle hiihon tasatyöntöä. Pistä esille lisää vauhtia. Hyvä. Vesi tippuu kohta matolla. Se voi sitten pitää paikka, että minun mummohan on niin EP-tä, se on peräseniroita. Iiron suku ja sama tietenkin sitten mummin suku. Joo. Niin. Kyllä, että minun mummon suku on niin kuin näitä Koskuen sukuja. Joo, no se menee sitä kautta. Se menee just sitä kautta. Joo. Tähän etupuolelle, kun laitetaan. Ei muuten jää. Teillä on semmoinen tussi pitäisi olla semmoinen. Tavallinen kuulla.
Esa. Niin. Joo, se on miehevä, kun alkaa vaatteita laittaa saurinkettä. Lumileirille A-maajoukkue matkusti ensimmäisen kerran syyskuussa Itävaltaan. Lokakuussa Ramsaussa vierailtiin toistamiseen. Harjoittelu tapahtui korkeassa ja vähähappi. Maitohappoja seurataan aika tiiviisti ja katsotaan, että hiihetään pääasiassa aerobista harjoittelua, että se ei liikaa pääse elimistön päälle rasittaa ja samalla saa sen korkean hyödyn myös paremmin. Alhaalla Ramsaun kylässäkin tehdään menestyksen kannalta tärkeää työtä. Huoltoon on omien MM-kisojen alla panostettu enemmän kuin koskaan aikaisemmin. A-maajoukkueen tukena on peräti 16 huoltajan ryhmä. Tiivis yhteistyö voide- ja välinevalmistajien kanssa kuuluu työnkuvaan, samoin tietysti päivittäinen suksihuolto. Kaikkien A-maajoukkuehiihtäjien tavoin Mika Myllylällä on oma vastuuhuoltajansa. Laitetaan muutama kerta parahtiin ja usisuksiin ja sen jälkeen niillä hiihetään ja lataas parkkua. Ja sitten käytetään hionnassa jossain ja hiottaas määrätyt kuviot niihin. Et se on se suksen valmiiksi laittaminen, niin se on aika pitkä prosessi, joutuu tekemään aika paljon töitä. No kyllä se on tuo oman suorituskyvyn salaisuuden. Se ei varmasti kelleen näistä huipputekijöistä, se ei koskaan aukea. Eli se kiehtoo, että pystyykö olemaan parempi, aina parempi ja tekemään asioita paremmin. Sitten varmasti kilpailuvietti on semmoinen, se on niin kova, että se kestää. Huumorintajuinen ja hyvä seurannapitäjä ja ehkä tietysti sitten välillä haluaa hieman enemmän myöskin leirille sitten rauhoittua olla hetken aikaa jonkun tunnin välillä vaikka kämpässä yksikseenkin. Ehkä pikkasen on semmoinen on-off-tyyppi, että se on semmoinen pieni miinus, jos ajatellaan, jos verrataan esimerkiksi johonkin Dääli parhaimmillaan, niin pärjää aina, mutta Mika on vähän semmoinen henkisesti semmoinen kaveri, että se on joko hirmu vahva tai sitten se on niin kuin hirmu huonossa henkisessä tilassa, että semmoista välimuotoa ei ole olemassa. Leireillä harjoitusolot ovat usein askeettisia. Illalla Ramsaun Ylängölle ei enää voi mennä pimeässä hiihtämään, joten kuntosali viritetään vaikkapa majapaikan pieneen autotalliin. Yhteispeli on tarpeen, jotta kaikki ehtivät tekemään omat harjoituksensa. Jos mä peruskestävyysreenin teen, niin mä teen 3-4 tuntia ja sitten kovemmat harjoitukset on lyhempiä tietysti. Ne on parituntisia verryttelyinne. Ja se on
yleensä sitten intervallia, semmoisia 4–10 minuuttia, semmoisia pätkiä vetelee. Täällä Pohjanmaalla, niin jo tietysti muuallakin, mutta varsinkin täällä, niin kyllä se Mietaan Jussi oli semmoinen esikuva ja tota niin legendaarisia tarinoita poikasena kuultiin, että Mietaa harjoittelee suolla ja tuota niin se oli varmaan semmoinen esikuva, mikä sitten itsekin tuota himootti lähteä kokeilemaan tätä suoharjoittelua ja muistaa silloin niin vanhempien hiihtäjien kanssa, niin aina pyhäaikana, että lähdettiin tänne vaeltelemaan ja harjoittelemaan. Että niin, kyllä niitä esikuvia, että Jussi on semmoinen, voisiko sanoa, karppaa siihen esi-isään jollakin lailla. Tuleeko koskaan mieleen, kun mies lähtee sinne suolle rämpimään ja melkein hukuttaa siellä itsensä, että ei tuossa ole mitään järkeä? No tietenkin, jos sitä rupeaa ajattelemaan tuolla lailla, niin joskus voi ehkä tuntua, että no kyllä tämä on hommaa, mutta ei se, en mä tiedä, se on kuitenkin niin lähellä mun sydäntä, että en mä sitä pitää niin kuin minä ihmeellisenä asiana. Eikö urheilijan kanssa kuitenkin ole sillä tavalla vähän vaikea elää, että kun se urheilu on siinä niin hallitseva ja kaiken joutuu järjestää sen ehdoilla? No on, totta kai, että joskus se niin kuin vähän harmittaa, että ei pysty niin kuin mitään pitemmän päälle suunnittelemaan. Totta kai, että aina niin kuin se hiihto määrää kuitenkin sen päälle, mutta ei se on nyt tätä ja en mä nyt koe sitä mitenkään niin kuin vaikeana asiana. Mattotesti oli Myllylälle ensimmäinen 7 vuoteen. Maksimaalisen hapenoton lukema 91 millimoolia kertoo huippu-urheilijallekin aivan poikkeuksellisesta hapenkuljetuskapasiteetista. Samalla testi varmistaa sen, että harjoittelussa ollaan menty oikeaan suuntaan. Maajoukkueen tiedotustilaisuudessa Myllyllä kertoi hiihtävänsä Lahdessa ainakin 3 henkilökohtaista matkaa. Perinteisen 15 ja 30 sekä 50 kilometrin vapaan. Kun kysymys arvokisoista ja tämä kokemus, mikä mullakin on takana, niin kyllähän sinne lähtöviivalle lähdetään sillä mielillä, että voitto on se, mitä lähdetään tavoittelemaan. Että, sitä ei nuin vaan oteta ja se tulee olemaan erittäin vaikeaa ja monen mutkan takana ja sillä tulee olemaan erittäin kovia kilpailijoita, mutta kyllä huippu-urheilijalla pitää tavoitteena olla kilpailussa voittaminen.
Hieman alavireisesti sujuneiden alkutalven kisojen jälkeen Myllyllä näytti joulun alla Davosissa, että valmistautuminen kohti MM-latuja on aikataulussa. 30 kilometrin perinteisen kilpailussa mies otti ylivoimaiseen tyyliin uransa 10. maailmankapin osakilpailuvoiton. Mutta perässä tulee kovia haastajia, mutta kovin tänään on Mika Myllylä. Suomi, sen uskallan sanoa jo nyt, vaikka Ivanov tekee rajusti töitä takana, mutta Myllylä maaliin alle 1.20 ja ero Auklandiin 1.40.4. 1.19.33.9. Pompimme kuin Pieteri, Roomu ja tunnelma vastitten, onnistu meille humpaten. Vähälumisen alkutalven jälkeen kauan odotettu kunnon lumipeite saatiin Keski-Suomeen vasta juuri ennen vuoden vaihdetta. Se oli helpotus monelle hiihtäjälle, myös Myllylälle, jonka ei nyt tarvinnutkaan lähteä ylimääräiselle pohjoisen tai Keski-Euroopan leirille lunta hakemaan. Näin oli aikaa olla enemmän perheen kanssa. Tässä vaiheessa jo tiedettiinkin, että perhe tulisi keväällä kasvamaan. Joo, isikö istuu sun keleitolla? Ihan niin ankeeta, etteikö saanut kukukoppia. No. No tämä on, kato. Tämä on ulkourheilun laji, niin laitetaan nyt tässä. Eihän täällä niin kylmäkään. Tällä loppuu se 10.36. Hyvä, nyt on. Joo. Eli kärkeen ajallaan 12.50. Aiotko sä Benjamin katsoa, kun isi hiihtää? On 5.53 kärkimaaliin. Aiotko katsoa? Laukkanen nyt. Tonne veri urheilijat. Jarkon lähtöä 11.29 kasaan. Ja valmistautuu Ismo. Tässä tietysti pitää analysoida kaksi asiaa. Että on tämä alamäkiliukkaus. Ja sitten, minkälainen se on yhdellä osuuksella ylämä. Että se on niin kuin kaksi eri asiaa. Tietysti aika paljon painaa se, että jos luistaa pitemmällä alamäessä. Niin, tai pystytkö sä ohjaamaan tätä rattia kanssa? Ettei Olivia ohjaa mihinkään pahkiin. En. Etkö pysty? No äiti koittaa juosta jalat kyytiin kuin. Tärkein ja kolmas pisa Aksan Neuroa 80 on 4.20. 5.6. Mika Rinne. Teillä on kaksi pientä lasta ja mies on paljon reissussa, niin omille harteille jää aika paljon. No kyllä, että kyllähän mä käytännössä pyöritään koko meidän ruljanssin tuolla kotona. Että totta kai, että kyllähän siinä vastuu on aika suuri, mutta sitä kuitenkin ajattelee sille, että aikansa kutakin, että ei tämä välttämättä hirveän kauan kuitenkaan kestä. Ja näin Mika maalissa. Kyllä hänkin on varmaan matkan varrella saanut sellaisia tietoja Jarin vauhdista, että vaikkei nyt taatusti ihan parasta vauhtia vielä hiihdä, koska se nähdään vasta Lahdessa helmikuussa MM-hiihdoissa, niin aika tosissaan Myllylläkin saa tänään sittenkin lähteä tähän hommaan. Ja kyllähän tietysti kokeneena hiihtäjänä tietää täsmälleen, missä kulkee, missä vaiheessa pitää sitten ruveta tosissaan kiristämään. 15 kilometrin vapaan lisäksi Myllyllä nappasi Kuopion SM-hiihdoissa kultaa myös 30 kilometrin perinteisen kisassa. Miehen kokouran 28 SM-mitalista peräti 22 on nyt kultaisia. Siinä tietenkin yhdistyy tosi kova lahjakkuuskapasiteetti ja yli vuosikymmenen työ. Ja sitten nyt varmaan eletään niitä vuosia, niitä hetkiä, kun se sitten se suorituskykynä maksimoituu kaikki nämä asiat. Monesti aloittaa hirveän kovaa kisaa, mutta kuitenkin kestää sen, että paljon vastustajia, jos yrittää niin kuin apinoida sitä taktiikkaa, millä Mika hiihtää, niin kyllä sen ensimmäisen 2 kilometriä mukana pysyy, mutta sitten tahtoo monesti alkaa se tippuminen, että Mika vastaan ei voi hiihtää niin kuin sillä taktiikalla, millä Mika hiihtää. Pystyy silloin, kun on hyvässä kunnossa, niin tekemään myöskin useimmiten niin oikeita ja itselleen sopivia ratkaisuja siinä ennen kilpailua, eli se suksen valinta, voiteluvalintatouhut on monesti sellaisia, että siellä
parhaiten onnistuu ne, jotka on myöskin kunnossa, koska he uskaltavat sitten tehdä sellaisia rohkeita, mutta riskittömiä ratkaisuja. Muiden maajoukkuehiihtäjien jäädessä viimeistelemään MM-kuntoaan kotimaisemiin, Myllyllä matkusti 3 viikkoa ennen kisojen alkua omalle leirille Keski-Eurooppaan. Irtiotto julkisuudesta vuoriston rauhaan antoi mahdollisuuden ladata akkuja ja samalla keskittyä kunnolla tärkeisiin viimeistelyharjoituksiin. Tässä sitä semmoinen 73 kilosta reilu 180 pitkää jässikkiä tällä jynsättää. Silvaplaunen kylä on tuolla alueella. Tämä nyt on sen sivukylä ja nämä paanat ja lavut menee tässä. Tässä on ihan hotelli vierestä. Korkeutta nyt on kellon mukaan 1835. Ja nuo hiihtolavut menee tuossa 1900 kieppeleen vähän ylikin pääsee. Edellisissä hiihdon MM-kisoissa 2 vuotta sitten Ramsaussa Myllyllä voitti 3 henkilökohtaista kultamitalia. Sama on tavoitteena jälleen. Jos se toteutuu, nousee Myllyllä kertaheitolla hiihtourheilun suurimpien nimien joukkoon. Ensimmäiseen koitokseensa Lahdessa 15 kilometrin perinteisen kisaan Myllyllä starttaa MM-hiihtojen ensimmäisenä kilpailupäivänä torstaina.